Hetken laulukilpailumme on edennyt finaaliin asti. Sinäkin voit vaikuttaa ja valita oman suosikkisi puhelinäänestyksessämme. Hetken lauluhan on improvisoitu kappale, jonka sanat ja sävel on keksittävä lauluympäristöstä, siinä paikalla ja siitä paikasta. Mutta katsotaanpa vielä kerran finalistiemme tyylinäytteet. Lisä ravinne pörssi, no mitä kumma se nyt sit on? Vita forte, tässä kaikki mitä tarvitset. Mä tsiikaan mitä töhnää tää on. Onks nää jotain tahteleita vai mitä ihme pähkinöitä täällä nyt mulle tarjotaan? Moi, mä oon Rami, 19-vuotias vannoutunut rock'n'rollin ystävä pääkaupunkiseudulta. Mä olen tullut tänne seikkailun mielellä ja ihan leikkimään itteni kanssa. Koko ajan vaan yrittää laajentaa omiin rajojaan ja käy niinku sellaista sotaa itsensä kanssa ja rock'n'rollia kanssa. Lempibiisi Elvis Presleyn Return to Jen. Voi katso puuta, tuota niin töröttävää, sekä valkoista lehteä, joka Hei, minä olen Pekka, 30-vuotias laulajapoika täältä Martin Laaksosta. Minulle tämä lauluminen on hyvin paljon muutakin kuin pelkkä harrastus. Se on myös elämäntapa. Olen mukana täällä seikkailumielellä ja leikkimielellä. Lempikappaleistani mainittakoon Secret with a Kiss ja Love Letters. Hei rouvat, ootteks tuomalaisia vai ootteks Venäjältä? En minä halua loukata, mut kato, karvakauluksinen on. Mitäs pojat, tuliks tekeen kauppaa vähän meille näin? Otetaan vaan tästä suunta kohti Kontiomäkeä. No tervepä terve, minä olen Seppo 30 vuotta, minä olen Rovaniemeltä, mä asun Helsingissä parisen vuotta nyt, niin kuin ensimmäisen polven helsinkiläisiä. Ja me olen täällä pelissä matkassa vähän niin kuin seikkailumielellä. Ja lempimusiikista vois mainita Pikkupoika Postelijooni ja Kirjoita postikortti. Tuo vuosituhat, vanha kallio, ja täältä näkyy Suomen linna ja vesikalaton. Moikka ja hei, olen Jouni, 31-vuotias karaokelaulaja Kokkolasta, tullut tänne ihan seikkailumielellä ja mielenkiinnon vuoksi. Ja lempikappaleita on Leijoihin kultaisiin kirjoitan kirjeen ja Mandoliinin kylkeen kirjoitan kirjeen. Kuka heistä on suosikkisi? Tule mukaan valitsemaan paras hetken laulu vuodelle 1998.